Seuraavaksi Inarinmaan Lapinkyläyhdistys ry. Kyrö, olkaa hyvä. Valiokunnan jäsenet, hyvät kuulijat. Olen inarin saamelainen Kari Kyrö, Anaras, niin kuin se meidän oma kielinen nimitys kuuluu. Annan teille Inarinmaan Lapinkyläyhdistyksen lausunnon tästä lakiesityksestä. Tässä on kuultu näitä edellisiä puheenvuoroja, jotka ovat hyvinkin myönteisiä tälle esitykselle, mutta kyllä minun on todettava, että tämä esitys, ikävä kyllä, on niin kova ja niin vahvasti osaa saamelaisväestöä syrjivää, että se on, sanon suoraan, se on suurin vääryys, mitä tuonne yläperälle saamelaisväestön keskusteen on koskaan tarjottu. Ja sitten vähän jatkan, että nyt nämä kalvot on kyllä ihan vikajärjestyksessä. Täältä se lähtee. Anteeksi. Mä jaan tämän esitykseni 3 osaan. Ensimmäisenä Suomen saamelaisen alkuperäiskansan jakaminen, oikeudet omaaviin ja oikeudettomiin. Toisena saamelaiskäräjien vaalitavasta johtuva demokratiavaje ja oikeusvaltioperiaatteen vastaisuus. Kolmantena alueen vanhaan kulttuuriin kuuluvien elinkeinot, vanhaan kulttuuriin kuuluvat elinkeinot ja elinkeinoharjoittajien eriarvoistaminen. Sitten oikeastaan tähän tärkeimpään suoraan. Tämä hallituksen esitys toteutuessaan on onneton ja suuri vääryys Ylä-Lapissa koskaan. Se jakaisi saamelaisen alkuperäiskansan Suomessa kestämättömällä ensimmäisen kielen oppimisen perusteella 2 eriarvoiseen osaan, osallisiin ja hylättyihin osattomiin, joiden kohtaloksi koituu ensinnäkin pakkoassimilaatio ja sitten täytyy sanoa kovasti, mutta suoraan myös kulttuurinen kansanmurha, josta tutkija Veera Välitalo on todennut, kulttuurinen kansanmurha kohdistuu ihmisryhmään, traditioihin, arvoihin, kieleen ja niihin tekijöihin, jotka tekevät kyseisestä ryhmästä erottuvan. Tässä on taustalla ajatus, että tuhoamalla ihmisryhmän kulttuurinen ainas voidaan ryhmän olemassaolo tosiasiassa hävittää yksikkönä, vaikka kaikki sen jäsenet jäisivätkin eloon. Tällä pelkällä kieliperusteella alkuperäiskansan määrittäminen rikkoo Suomen perustuslailla turvattuja perusoikeuksia, kansainvälisiä alkuperäisiä ihmisoikeussopimuksia sekä meidän oikeusvaltioperiaatetta. Tämä jakaminen oikeudet omaaviin ja oikeudettomiin. Kummallista. 3 vuotta sitten ministeriössä Andersson sanoi minulle, että
yli pöydän, että kyllä saamelainen voi olla kuulumatta saamelaiskäräjien vaaliluetteloon. Se on yksi halventavista lauseista, mitä eläessäni olen kuullut. Ja tätä on muistaakseni vuosi sitten kuului myöskin siellä eduskunnan täysistuntosalissa. Tätä samaa toisti 2-3 kansanedustajaa. Ihmetys on suuri. Eikö saman kansan jakaminen kahteen keskenään eriarvoiseen asemaan ole juurikin perustuslain 6. pykälän vastaista? Ensinnäkin kielen osaaminen ei ole erottava tekijä saamelaisten keskuudessa. Inarinsaamelaisten osalta se on niin, jotka luetteloon eivät ole päässeet, että ne ovat poliittiset syyt. Sillä politiikalla, millä nyt saamelaiskäräjien enemmistö vie asioita eteenpäin, ja sillä politiikalla, mitä inarinsaamelaisten osa edustaa, merkittävä osa edustaa, ei sinne luetteloon pääse. Tämä kielisaamelaisuus ei myöskään tarkoita sitä, että ne, jotka sillä perusteella siellä ovat sieltä vuodesta 1962 alkaen, suinkaan osasivat saamen kieltä. Ei tietenkään. Osa on heistä menettänyt kielensä jo pari sukupolvea sitten. Ja tuo 4. sukupolven mukaan ottaminen, jota tässä on hehkutettu, sillä ei ole mitään merkitystä, se on täyttä bluffia. 8 ihmisen todistus saamen kielestä ei tähän saakka ole auttanut. Ennen kuin se juridisesti pystytään niin kuin pätevästi osoittamaan tämä kielitaito ensimmäinen opettuna kielenä 4. sukupolven taakse, niin se on täysin mahdottomuus. Sitten tämä assimilaatio ja kielenmenetys, se on oma tarinansa. Ne on käräjäpöytäkirjat, ei suinkaan kirkonkirjat, jotka tuohon on väärin kirjannut. Käräjäpöytäkirjat osoittavat Inarista, että näitä kopjatuomioita saamen kieltä puhuville, jotka eivät ole käyneet kirkossa ja opiskelleet suomenkielistä katekismusta, niitä on annettu ja on raipaiskuja ja muita. Nahka on pehmennyt. Vaikka täällä on todettu, että ILO-sopimuksella ei määritetä alkuperäiskansan yksilöiden asemaa tai yksilöitä, ei tietenkään. Mutta kun kansa koostuu kuitenkin yksilöistä, niin ei me siitä mihinkään päästä, että näiden yksilöiden niin kuin se lähtökohta on se, että he täyttävät nämä kriteerit. Myöskin Suomen saamelaiskäräjälain on noudatettava tätä, vaikka Suomi ei ILO-sopimusta sinällänsä olekaan ratifioinut. Aivan toisin kuin täällä edellä väitettiin, sekä CERT-komitea että ihmisoikeuskomitea eivät ole vaatineet koskaan palveluiden perustun poistamista, vaan täysin päinvastoin sen soveltamista. Tässä on tämä asia, joka on se kipein, eli kun Minna Canth silloin 1800-luvulla vaati naisille äänioikeutta, reilu 100 vuotta sitten Suomessa myönnettiin yleinen ja yhtäläinen äänioikeus. Nyt sitä ollaan osalta saamen kansaa viemässä pois. Miltä tuntuisi, kun äänioikeus lähtisi? Sitten tämä saamelaiskäräjien vaalitavasta johtuva demokratiavaje ja tämä oikeusvaltioperiaatteen, siitä johtuva oikeusvaltioperiaatteen vastaisuus. Tässä pieni esimerkki. Eräs ehdokas sai viime vaalissa 217 ääntä, se oli eniten. Toinen sai 180 ääntä, se oli neljänneksi eniten. Kolmas sai 113 ääntä, ei ollut top 3. Neljäs 188 ääntä oli toisena. Näistä 2 istuu hallituksessa ja täälläkin, onneksi olkoon. Me 2 istumme takarivissä.
Tällä tavoin mitätöidään saamelaisäänestäjien se tahto ja heidän vaaleissa antamansa äänet niille ajatuksille, joita olemme edustaneet. Sama meille. Ei tässä ole ihmisistä kysymys, vaan niistä äänestäjistä ja heidän tahdostaan. Se mitätöityy. Puheenjohtajan lausumana ratkaiseva oli se, että meillä on poliittinen linjaero saamelaiskäräjälaista. Sen takia me istutaan takarivissä. Tässä saamelaiskäräjälaissa, joka täällä nyt on esillä ja jota on käsitelty, siinä ei edelleenkään ole esitetty muutosta tähän vaalitapaan, joka on kertakaikkisen höperö tämä vaalitapa. Tässä tapauksessa ainakin. Ja vaaliluettelo on tarkoitus koota uudestaan, niin kuin täällä esitettiin. Ja siinä tapauksessa sitten tämä etninen puhdistus, mitä nyt on jo laittomasti tehty ja jota poliisi tutkii, tutkinta on kesken, niin se voi sitten alkaa niin kuin lain suojassa, lain mahdollistamana. Sivumennen sanottuna pitää kysyä, että kun poliisi tutkii tätä asiaa, tutkinta on kesken, onkohan tämä ihan oikea tapa tai oikea hetki lähteä uudistamaan lakia tutkinnan ollessa kesken. Te ratkaisitte sen, en minä. Ruotsin ja Norjan saamelaiskäräjävaaleissa ja kaikissa Suomen vaaleissa käytössä on suhteellinen vaalitapa, joka tietysti onkin ihan jees. 2019 vaaleissa eräs ehdokas sai 220 ääntä ja sitten sisälle pääsi 38 äänellä. No siinä on tietysti tämä kuntakiintiöasia tai kuntapaikka, joka hiukan ratkaisee, mutta joka tapauksessa. Demokratia ei ole toteutunut tuolloin, eikä se ole toteutunut myöhemminkään. Vaalitavan pysyttämisellä tämä hallituksen esitys jättää uudelleen aukon, jossa yhäkin vaalitulosta voidaan mitätöidä ja ohittaa vaalien voittajat puheenjohtajahallitus ja valinnoissa täysin, kuten myös keskeisissä muistakin luottamuspaikoista. Mielestämme vaalit on muutettava lista- tai ryhmittymävaaliksi, jossa paikat jaetaan suhteellisuusperiaatteen mukaan. Henkilövaali on epädemokraattinen vaalitapa, ja se tulee muuttaa, jolloin äänestäjien tahto, henkilövalinnat ja demokratia toteutuvat oleellisesti nykyistä paremmin. Tässä noiden vaalien erästä vinoutumaa vuoden 2019 vaaleissa eräs ehdokas sai 220 ääntä, toinen sai 127 ääntä ja kolmas 80, onko se nyt sitten 3 ääntä. Hän, joka sai 220, häntä ei valittu mihinkään, ei yhteenkään lautakuntaan. Hän, joka sai 127 ääntä, valittiin puheenjohtajaksi, ja hän, joka sai 85 ääntä, valittiin toiseksi varapuheenjohtajaksi. Sitten kuluvan vuoden vaaleissa ehdokas sai 217 ääntä, toinen 122 ääntä ja kolmas 113 ääntä. Hän, joka sai 217, häntä ei valittu. 2 muuta valittiin ensimmäiseksi ja toiseksi varapuheenjohtajaksi. Tämä oli siis tässä puheenjohtajavaalissa. Sitten sama tällaisena rieskapiirakkana vielä. Meillä oli ryhmittymä, jossa oli 9 mukana
2019 vaalien jälkeen järjestetty kokouksen aamuna ja tarjosimme nimineen kaikkineen puheenjohtajistoa, hallitusta, lautakuntapaikkoja täytettäväksi tietyn listan mukaan. Päivä neuvoteltiin, ei johtanut mihinkään tulokseen. Toinen ryhmä halusi kaiken. Yön jälkeen porukka oli hajotettu ja lopputulos on tässä. Muutamia nykyhetken havaintoja vielä. Onko tämä nyt tämä meidän käräjien kokoonpano, onko se niin kuin laillinen ja lainvoimainen? Saamelaiskäräjien hallitus ei nimittäin anna vastausta vaalien oikaisupyyntöön, jotta asiasta voisi valittaa korkeimpaan hallinto-oikeuteen. Muistelisin, että reilu vuosi sitten apulaisoikeusmies Sakslin huomautti aika painavasti saamelaiskäräjien hallitusta viivyttelystä. Ei näytä tehonneen. Tätä lainmuutosta on viisasta kannattaa. Nimittäin ellei kannata, niin vaara uhkaa. 23 vaaleissa poistettiin myöskin henkilö, joka oli menestynyt hyvin. Norjalaislehti Kairasiolla ilmestynyt norjalaislehti Saagat uutisoi, että he poistivat poliittisen kilpailijansa. Taisi siinä olla vielä tämmöinen adjektiivi rumasti. Nyt näistä motiiveista. Mikä siinä nyt on se motiivi, että näin täytyy menetellä? Ei siinä oikein kai muuta löydy kuin se valta ja raha. Se valta ehkä se suurimpana kuitenkin. Budjetti oli 2016 vajaa 4 miljoonaa, nyt se on yli 10 miljoonaa. En sano, että raha huono on, ei tietenkään. Se tuo meille alueelle työtä ja toimeentuloa, mutta sen käyttö on toinen asia. Tämä oikaisulautakunta, jota täällä myöskin on sanottu, siitä täytyy kuitenkin huomioida, että siinä todetaan, että tämän elimen jäsenet tulee valita käräjäjohdon esittämistä henkilöistä. Kyllä tällaisen oikaisulautakunnan pitäisi olla tietysti objektiivisesti suuntautunut, eikä käräjäjohdon valitsemista henkilöistä. Suurimmassa saamelaismaassa Norjassa kaikilla saamelaisilla henkilöillä, jotka ovat samassa asemassa kuin Suomen inari- ja metsäsaamelaiset, on oikeus tulla merkityksi vaaliluetteloon. Tämä on johtanut saamelaiskulttuurin voimakkaaseen revitalisaatioon. Se on voimakkaasti kehittynyt ja samoin saamen kieltä opiskellaan innolla. No, tähän täytyy sanoa, että saamelaiskäräjien ja kielakaltun toiminta on kyllä todella hyvä kielen osalta. Se on ainut asia, josta minä voin antaa kiitoksen. Ja jopa niin kuin puheenjohtaja täällä sanoi, niin olin samassa juhlassa hänen kanssaan Inarin koululla ja oli kyllä ilo katsoa. Sitten tämä 9. pykälä, se on ongelmallinen kaikkine kohtineen. Toki sieltä se suora veto-oikeus, joka oli sinne ujutettu, niin on kaiketikin sitten neuvoteltu pois, mutta edelleen se on ongelmallinen. Se on ongelmallinen siksi, että todetaan, että poronhoito ja porotalous on tärkeä osa saamelaiskulttuuria, näin se on. Ja se myös vaatii isoja alueita, niin isoja alueita, että tilanahtoota on. Ja tässä tullaan siihen, että tämä yhteensovittamisen niin kuin halu ei ole kovin suuri, päinvastoin
Ja tulee niitä ylilyöntejä, että elinkeinotoimintoja muissa elinkeinoissa sitten niitä kertakaikkisesti estetään. Ihan viimeisin kaavoituskähinä on nyt siellä Inarissa menossa. Siellä yli 100 hehtaarin tilaa oltaisiin kaavoittamassa, siitä olisi tulossa kauppa, 7-numeroinen kauppa, mutta ei etene tästä samasta syystä. Näin ollen tästä kielen ja kulttuurin itsehallinnosta on hiipimässä ja on tulossa ja osittain tullutkin tämmöinen elinkeinopolitiikan itsehallintoelin, joka ei kaiketi kuitenkaan ole ihan tarkoituksenmukainen. Tämä on johtanut myöskin yksityismaiden arvonmenetykseen, vaikka siellä yksityismaiden osuus on vain 10%, valtion maita on suurin osa. Ja näin ollen tähän lakiin olisi tullut kirjata erittäin velvoittavia kohtia siitä, että miten tämä alueiden käytön yhteensovittaminen, miten se saadaan aikaiseksi. Samoin on sitten ristiriitainen myöskin tämän perustuslain 121 pykälän kunnallisen itsehallinnon kanssa, että siellä tämä sillä tavalla vaarantuu, että ne hallintoelimet kunnissa, joiden pitäisi asioita hoitaa, niin he tulevat hampaattomiksi. Ja parhaimmillaan, niin kuin totesin siitä kieliperusteesta, tai pahimmillaan Helsingissä asuva saamelainen voi päättää tai osallistua päätökseen, totta kai vaaleissa antamansa äänen kautta Inarissa asuvan, mutta vaaliluettelosta pois jätetyn inarisaamelaisen elämästä ja elinkeinosta. Tämä on tietysti vinoutuma, johon pitää kiinnittää huomiota. Tässä on vielä edelleen tätä 121 pykälää ja sitä kansanvaltaisuusperiaatteen murentumista, joka tässä on vaarana. On kysyttävä vain, että miten se perustuslaki tähän suhtautuu. Loppu lähenee. Kysytään, kuka kuuluu saamelaisen alkuperäiskansaan. Mielestämme saamelaiskäräjälain on turvattava kaikkien saamelaisten yhtäläiset perusoikeudet riippumatta heidän mielipiteestään, poliittisesta kannastaan, uskonnosta tai assimilaatiosta johtuvasta kielenmenetyksestä. Siis kaikkien saamelaisten yhdenvertaisuus. Täällä on niin kuin monta kertaa sanottu se, että saamelaiset, että se ei niin kuin toteudu ja saamelaisten tahto ei toteudu. Siihen on pakko kysyä, keiden saamelaisten? Keiden saamelaisten? Polveutumisperuste on säilytettävä. Eduskunnan säätämää lakia on sovellettava sen sanamuodon mukaan ja oikeusministeriö on valvottava sitä. Perustuslain antama suoja hallintovaltaa vastaan kuuluu myös saamelaisille. Vaalit tulee muuttaa nykyisestä henkilövaalista suhteelliseksi vaaliksi samalla tavalla kuin Norja ja Ruotsin saamelaiskäräjävaalit. Luetteloon merkintää tulee helpottaa, kuten Norjassa ja Ruotsissa, ja luetteluun merkitseminen tulee tehdä viranomaisvastuulla. Ja ihan lopuksi. Saamelaiskäräjälain uudistuksessa tulee huomioida kaikki Suomen saamelaiset yhdenvertaisesti ja kaikki saamelaisen alkuperäiskansan osat ja niihin kuuluvat. Vain sillä tavoin saadaan nykyinen turha riitely loppumaan ja voimme jatkaa elämäämme luonnonkansalla ominaiseen, sovinnollisempaan tapaan, kuten esivanhempammekin ovat satojen vuosien ajan laajalla alueellemme yhdessä eläneet. Se on se ainut keino, millä me päästään kaikki mukaan, kaikki yhteiseen saamelaiseen kotiin. Kiitos. Kiitoksia. Selvä, kiitoksia. Sitten Inarinmaan Lapinkyläyhdistys, Kyrö, olkaa hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Joihinkin näistä kysymyksiin pystyn vastaamaan. Otan kuitenkin hiukan pohjaa
eli siihen vuoteen 1962, josta itse asiassa tämä nykyhetken tilanne kumpuaa. Silloin tässä hatarassa haastattelututkimuksessa kuljettiin liian paljon sattumanvaraisesti alueella ja kysyttiin, kenenkä isoäiti tai äiti tai isoisä on niin kuin puhunut saamea. Ja siitä se kaikki alkoi. Sanon hatarassa siitä syystä, että se meidänkin inarinsaamelainen sukumme, ne kylät Koppelo, Veskoniemi, Nellimäntien varressa Akujärvet, Ivalojokin varressa Huuhkajat, Törmäset, ei siellä kuljettu. Ei siellä kuljettu. Ne jäi kaikki ne ihmiset niin kuin haastattelematta, eivätkä he ole luettelossa. Ne on niitä inarinsaamelaisia, jotka sieltä nyt puuttuu suuri osa. Ja kun lähdetään sitten siitä, että kun Keskisarja kysyi tätä historiaa uudelleenkirjoittamista, siitä se alkoi. Kun tämä porukka, joka silloin niin kuin saatiin kasaan ennen siis saamelaisvaltuuskunnan toiminnan alkamista, ja siellä sitten oli tämä niin sanottu vaaliluettelo, niin vuodesta toiseen sen porukan jälkeläiset on merkitty, tulleet merkityksi tähän vaaliluetteloon vuodesta toiseen. Asuivatpa he mistä tahansa, tekivät he mistä tahansa, he ovat nyt niitä saamelaisia. Ja osa heistä on niitä saamelaisia, jotka nyt sitten päättävät niistä asioista, joista ne saamelaiset, jotka alueella asuvat ja harjoittavat kulttuuria, olisivat tekemässä, mutta eivät voi. Tässä on se suurin niin kuin historian uudelleenkirjoitus, johon Keskisarja viittasi. No sitten kysyttiin, että onko saamelaiset yksi ryhmä tai yksi kansa. Ilman muuta. Saamelaiset on yksi kansa. Ja saamelaisten tulee voida itse päättää ryhmänsä kuuluvat. Se on selvä. Mutta se pitää tehdä niin, että kun saamelaisissa on monia eri ryhmittymiä, on inarinsaamelaiset, on koltat, on metsäsaamelaiset, siellä on, hekin sitten jakautuvat vielä elinkeinojensa mukaan siten, kuten sitten heidän niin kuin elämän alueella on ollut elinkeinojen mahdollista harjoittaa. Heiltä kultakin ryhmältä pitää kysyä se, että siis kukin ryhmä pitää hyväksyä ne omansa. Ja sen jälkeen, kun kukin ryhmä saamelaisista on niin kuin hyväksynyt omansa, niin ei siihen saa olla kenelläkään nokan koputtamista. Ei mikään saamelaiskäräjien vaalilautakunta sen jälkeen sitten enää mene sitten hylkäämään sieltä ihmisiä. Kuten on tapahtunut nyt, kun inarinsaamelaiset laittaa vaalihakemuksia ja 2 todistajaa tulee alle, on niistä suvuista ja jäävittömiä todistajia todistavat hänen saamelaisuutensa. Vaalilautakunta hylkää, hallitus hylkää ja korkein hallinto-oikeus hylkää. Ja ne on niitä ihmisiä, joita tämä asia nyt niin kuin hiertää. Eli kukin saamelaisryhmä määrittäköön, ketä ryhmään kuuluu, ja se tuodaan sitten liitettäväksi vaaliluetteloon ja piste. Sillä tavalla me päästään niin kuin tästä asiasta eteenpäin. Tämä on tämä niin kuin, miten niin kuin kysytään sitten eri asioita, niin se häiritsee minua kovasti. Kun tämä aikana, niin kuin sanoin, tämä ryhmä oli muodostunut, joka on tiukasti pitänyt kiinni omista eduistaan, eikä ole ikään kuin päästänyt. Kyllä mä muistan ja tiedän sen, että kun ruotukaverini, eräs ennaltakilainen takavuosien saamelaisvaikuttaja, totesi kuullen eräälle toiselle, että kuule, meillä on tulossa niin paljon hyvää tässä, että tähän ei kuule enempää väkiä oteta. Siis se on tämä henki, joka siellä nyt kummittelee, ja se meidän pitäisi saada niin kuin, ikään kuin päivitettyä. Se pitäisi saada niin kuin nykyaikaiselle tasolle. Kun kaikkea kysytään julkisuudessa, poliitikot kysyy, ministeriö kysyy näiltä vallassa olijoilta, siltä samalta ryhmältä.
joka puolustaa etujaan. Ja vastaukset on tietenkin sen mukaisia, ei niitä tarvitse ihmetellä. Nehän on ihan sehän on luonnostonsa näin. Ja siksi me tässä tilanteessa nyt sitten ollaan. No täällä oli sitten, puhuttiin nuorista, eivät nuoret tyhmiä ole, ei tietenkään. Kun ne, jotka ovat aktiivisia saamelaisnuoria, kyllähän he tietävät, mitä pitää kannattaa siitä syystä, että se pikkasen se niin kuin homma menee eteenpäin. Sitten siellä tulee joitakin nuoria, jotka ovat kriittisempiä, eivät he mene eteenpäin, eivät he mene saamelaispolitiikassa eteenpäin, eivät he tule valituksi sajokseen töihin ja näin edelleen. Tämä on rauha. Sitten, mitäs mulla oli vielä, niin tämä assimilaation purkaminen, sepäs olikin mielenkiintoinen, ei ole minun tyhmään päähäni oikein tullut tämä. Siinä on kyllä saamelaiskäräjille se, niin kuin se tämmöisen lojaalisuuden ja kulttuurin vahvistamisen oiva tilaisuus. Tällä hetkellä se kulttuuri, niin kuin me kaikki tiedetään, nojaa porotaloudessa erittäin vahvasti. Ja ei siinä mitään. Se on hyvä, että yksi kulttuurimuoto elää ja voi kohtuullisen hyvin. Mutta emme me voi saamelaiskulttuurista, emme voi ajautua siihen, että se olisi pelkästään porotalouden varassa tämmöistä monokulttuuria. Vaan ne kaikki ne vanhat saamelaiskulttuurin muodot, joilla on siellä eletty, niin paljon kuin mahdollista tähän päivään meillä on mahdollista niitä elvyttää. Miksei elvytetä? Esimerkiksi Inarinjärven kalastajasaamalaisten kulttuuri. Sanon suoraan sen, että olen yrittänyt Inarin kalatalousalueen hallituksen puheenjohtajana ylläpitää ja jollakin tavalla puhua sen puolesta. Kyllä saamelaiskäräjät on aika hiljaa. Jotakin kun olen yrittänyt takavuosina siinä semmoista kulttuurinähtävyyttä sinne rannoille, nuotta, rantaa tai muuta saada aikaiseksi, ei tule kannatusta. Se on väärin. Tämä kulttuurin monipuolisuus ja rikkaus, se pitää tuoda esiin. Mikäs mulla vielä oli? Niin, täällä kysyttiin sitten Inarin saamelaisten tätä käräjälain muutoksen kannatusta. Pitää paikkansa. Osa Inarin saamelaista kannattaa tätä käräjälain muutosta. Ja se on tämä poliittinen jako, joka siellä käräjillä on. Osa ei kannata. Mutta siitä olen 100% varma, että jos ne Inarin saamelaiset, jotka nyt on jätetty tästä luettelosta pois ja jotka sinne kuuluvat, olisivat tässä pelissä mukana, niin valtaosa Inarin saamelaisista ei tätä kannattaisi. Se on varma asia. Mutta nyt tietysti tässä tilanteessa voi olla jopa punt 50-50 Inarin saamelaisten osalta. Kiitos. Ei muuta. Kiitos.